Terve! Täältä on luo Kannun korpielämä ja minä olen nyt testaamassa tässä, poika ostanut tämmöisen raattorin, niin tässä vähän touhuva on ennen kuin tämä on kunnossa. Hyvä kattoikkuna tässä on, että ylöspäin kyllä näkyy. On. On siinä touhua vielä, mutta jospa se siitä ennen talaveen, niin tuossa on sitten mittaristo on tuossa. Näyttää, että ihan älyssä olevia nuo mittarit on. Tuossa on virta-avain tässä. Joo. Pitääpä ruveta kokkelemaan. Tuossa on tuo vaihteisto tuossa, niin tuommoinen vähän kiinalainen. No, kiinalainen se on tämä rattori, on pelannut. Se on vähän semmonen. Mutta kokeillaanpa, lähteekö tämä kulkeen. Minnepä? No sehän lähtö eteenpäin menee. No ei, tämä kone tunnustaa käydä ihan hyvääkin, mutta kytkin remontti tähän on tehty. Ja kyllähän tässä on vähän kahtelemista ennen kuin tämä kapi toimimaan täällä. Eiköhän se siinä sitten pikkuhiljaa. Tuo on kyllä hyvä tuo katto. Mutta pitää se varmaan poika laittaa siihen jonkun pellin sitten. Ja ykkösellä tätä niin ihan vain testaa, että ei tule sitten Joo, on se täällä tämä on robotti imuri, ei kun robottileikkuri, niin on se hyväkin leikä täällä tai. Kyllä se. Kyllä se ihan hyvä on. Tuossa on vissi, on nostolaita. On tämä aika. Mutta kyllä tätä kun vähän laittelun, niin eiköhän se siinä mene. Jaa, tässä on vissi tämmönen kiertotie. Lähettävä ajamaan täältä. Tämä on rauhallista vauhtia. En tiedä miten se kakko. Kai se kakko nyt tuolta löytyy, tuon mukaan pitäisi löytyä. Joo. Tämmönen se on. Pelaan. Ohjaus on mahdottoman kevyt. Se on kokonaan tuo hydraulinen ohjaus. On todella mahdoton. Oh, kärpäinen tulee osittain. Joo. Tuollainen peikka katto tulee peräänä. Mittari kyllä näyttää, että öljypainetta on hienoa tuossa keskellä. Eipä tää tietä, mä en tarvitse. Joo, ei se mittari syö. Tuolla on tämä lattiakin, on vielä tämmönen. Siellä on vähän suhtittää suojia varmaan laajalla. Joo, entinen isäntä ajatellut, että pääsee heti, jotta tekemään tarvitsee. Ei ole mitään suojia ole, ei tarvitse ruuva. Ja sinne pitää varmaan jotkut peltisuojat laajalla. Väliä avaa.
On siinä homma. Ajaanpahan tällä ykkösellä, niin kuuntellaan, mutta... Miltä se tuntuu? Joo, siinä se koe. Koeajo tuli tehty. Ja tuolta on tuolta taas. Sammutetta, niin katsotaan tuo navaheippeään jätetään. Katsotaan vielä ulukkoon päin. Mutta, miten tästä piästää? On se kyllä rauhan ääressä tehty hyttikki. Ei kaseessakaan ole näin tolo, kun on ohutta peltiä on kaseessa. Oho. Joo, siinä se on. On siinä kyllä paljon näppitöitä, mutta jospa se talvella vaikka lumi lentäisi. On se vähän tällä parempi kuin polariksella, niin kunhan tuo lämmitykset ja muut saapii tuo kopiin, niin ei pale. Se on ne. Nyt tuli tämä Korpi Oskarin juttu. Ei muuta kuin hyviä päivänjatkoja kaikille. Nähdään taas joku päivä. Moi moi!